Sieltä lähtee ensimmäinen heitto ja 2. Sieltä lähtee heitto aika hyvin. Hyvin osuu siihen. 6 ainakin jo, ehkä 7. Ja rivin päähän jatketaan. Sieltä lähtee. Se jää aika... Karnoittaa rivin päähän. Sinne seuraava heitto osuu siihen. Samanlaista lakaisuheittoa lähtee varmasti hakemaan. Ja aika kolmosta läpi. Siitä seuraava heitto. Sieltä lähtee heitto. Ahaa, totti heitto. Tosiaan tosta muli 4 kyykkää ainakin. 3. Kaikkialle 10 on pettymys. 4 kyykkää. Siitä lähtee toinen piikki. Siitä lähti hakemaan. Siitä lähtee heitto. Ottaa 3. Joona heittää rivi. Seuraava heitto tulee varmaan tupatorniin. Tuleekin ja toisen tornin pois. Katsotaan mitä Jarno saa aikaiseksi. Oikein. Piik. Siitä lähtee Veera heitto. Ja 4. Lakaisuheittoa heittämään. Ei. Nyt on Vilman vuoro. Se ei meinaa paineena tämän suorittamisen suhteen. Ja sieltä 1 kyykkä. Sitten on Leevin vuoro. Piikistä läpi. Leevi pois. Siihen heitto. Ottaa etuviiva. Johto-asema ottamiseen. Ei, heittää hauen näin. Siis mahalasku erätulos 2. Joonan avaus. Kaahto. Varmaan johonkin rivin päähän. Nyt osuu oikein hyvin rivin päähän. Alakerta lähtee. Tuplan. Sieltä lähtee heitto. Menee ihan keskellä, miten tornit lähtee. Sillä. Nyt osuu 2. Meinaa kartoisia läpi asti saada. Sieltä lähtee heitto. Nyt se osuu siihen kasaan ja linjaa. Torniin tulee ottaa. Sitten tulee lakaisuheitto. Poistaa 1. Kyllä vaan. Lähteekö heittämään tuplaa? Ei. Ottaa keskelle vielä ja taas lähtee 1. Sieltä ei. Nyt on hyvä ottaa. Tämä siellä on nyt 9 tornia taitaa rivissä olla. 9 tornia. Seuraava heitto. Se jää sitten heittää keskelle 4 tornia. Se vähän lipsahtaa kädestä, jää todella lyhyt toiselta puolelta. Sitten on vielä tornia jäljellä. Osuu kuokka vieraaseen. Osuu tuplatornia. Ottaa siitä etujuosta 2 ensimmäisen erän jälkeen. Leevi heittää torneihin. Nyt poistaa 3. Se lipeää kädestä. Ottaa 3 kyykkää. Ja siihen rattaa. Sitten ne on ihan väärin laskenut tätä hommaa. Sitten tulosten koristelu heitot. Sekin on heiton jälkeen tulokset loppuvasti. Ja sekin poistaa 2 kyykkää. Oikein hyvä. Puukan erätulos 8 ja korjaa 7 ja Negalla